Minkälainen oli sinun tervetuloa NHL:ään hetkessä? Mä muistan sen, kun oltiin treeninkämpillä ja olisiko ollut viikko siihen eka peliin ja jätkiä tippui koko ajan siitä vierestä ja mä vähän niin kuin kyselin koko ajan, että onko tämä niin se, millä kokoonpanolla me mennään ja muuten. Sitten tuli, että tällä kokoonpanolla me mennään ja treeneissä oli minä, Torttoni ja Pavelski ja sillä kentällä pääsi niin se eka peli, niin oli se niin kuin, ei sitä niin sillä lailla pystynyt käsittämään, että se meni monta päivää ennen sitä peliä, oli kylmät väreet ja sitten varsinkin kun keikko tippui jäähän, niin kyllä siinä oli niin paljon intoa, että ehkä enemmän intoa kuin järkiä, mutta kyllä se niin aina muista. No kyllä se varmaan se ihan ensimmäinen peli on Dallasia vastaan ja siinä ekassa erässä tuli vähän semmoinen pieni tervehdys Jamie Benniltä ja siinä sain keräillä kamoja ja mitä siihen ikinä lensikään ja sit kuitenkin siinä pelin lopussa sain maalinkin tehtyä, niin oli ihan huikea kokemus. No ehkä silloin oli semmoinen ihan hyvä tarina, että oli Dallasia vastaan peliä, mä silloin tykkäsin paljon tuosta Jamie Bennistä. Niin heitin vaan sille siinä sitten aloituksesta, I like you, ja sitten se oli sille, I liked you too, ja se oli ihan hauska, jäi mieleen. Meikäläinen lanattiin siitä aika kovaa jäänpintaa, että kyllä se varmaan semmoinen, että jos yksi pitäisi valita, niin se voisi olla ihan hyvä. Pafflinikenen jaloista mä sain vedettyä sen ekan maalin, niin varmaan sillä kaudella joku toinen peli, niin se töyttäisi mut samassa vaiheessa kaksi kertaa kyllä aivan kylmäksi sitten, että siinä on ehkä semmoinen yksi muisto. Se NS-kunnia läppi, kun ne sinne jäälämmölle laittaa yksi pyöri hetkeksi. Se oli silloin just losissa. Silloinkin halusi vaan vähän mennä siellä niin kuin muiden seassa lämmölle, ettei tee mitään isoa numeroa. Niin. Se, kun mentiin jäälle, niin se ei ollut paha, kun me päästiin tuon Heiskasen kanssa kaksin sinne. Kaksin pyöriin sinne, niin ei ollut niin paha, ettei yksin tarvinnut mennä. Mutta oli ihan hyvä kokemus. Tästä kuulee vieläkin kavereita aina, kun ne sanoo, mutta oli debyyttipeli ja taisi olla 10 minuuttia jäljellä pelistä, kun pääsi Bostonin ykköskenttää vastaan ja Marsanti tuli sieltä. Ja mä sitten mietin, että mä otan tämän tyylikkäästi vielä loppuun ja se sitten veivasi mut ihan kahville ja painoi vielä häkiä siitä ja sitten meni vaihtoaitioon ja Jack Johnson, kun se sanoi, että vähän niin kuin heitti Jerroa siinä, että tämä oli hyvä, että se tuli nyt. No ehkä se oli ensimmäisellä kaudella, tätä on jossain tarina ollutkin, niin se meidän tappelija John Scott, niin oltiin niin kuin siis hyviä kavereja paljon tekemisissä, sitten jonkun jäätiren jälkeen meillä oli kisa ja mä voitin, ja sitten mä vielä ärsytin sitä pelin jälkeen koppiin, ja sitten se jahtasi mua, ja sitten se tuli siinä meidän mailakoppiin, niin sitten oli niin kuin homma rauhoittunut, sitten se oli, että hän näyttää sulle yhden jutun, että mitä voi joskus kokeilla, niin sitten se niin alkoi kuristaa mua, ja sitten se sanoi, että taputa sit, kun et tunne enää, tai että on liian kovaa. Niin mä ehtin taputtaa, niin mun lähti tajua. Ja sitten mä eräsin vähän ajan päästä siihen, kun se hakkas mun kasvoi mailakopilattia. Ja se oli ihan paniikis. Pakko sanoa, että viimeisin muisto, joka oli tällaista off-ice-osastoa, niin oli jokseenkin yllättävä, mutta kaikkea sinne mahtuu tarohohtoiseen maailmaan. Joo, tuossa oli muistaa aika monia noita ensimmäisiä pelejä, mitä jätkät siinä kertoi. Onhan tuossa kaiken näköistä lanauksia ja tuota Brad Marsalin kusetuksia. Ihan hauskaa. Nemo, ennen kuin mennään kohti tuota ottelun kolmatta erää New Jerseyssä, niin olen joskus sinulta kysynyt, onko sinulla tällaista hetkeä, semmoista konkreettista tervetuloa NHL hetkeä sinulla ei ole, mutta pakko kysyä, että minkälaisia ovat sinun varhaisimmat muistot tuolta ajalta, kun olit osa legendaarisia nimiä täynnä olevaa Colorado Avalanchein ryhmää? No 97, kun lähdin sitten ensimmäistä kertaa sinne leirille, tietysti Jari Kurri oli mun huonekaveri, mutta sitten kun se training camp alkoi ja siellä oli sitten, pelasivat vastakkain semmoinen joukkue, missä oli Claude Lemieux ja toisessa joukkueessa Adam Foote keskinäisissä peleissä. Ja sitten niin kuin Pepi Lemieux löi maalinedusta hässäkältä Adam Footelta naaman auki ja sitten niin kuin Foote oli samassa joukkueessa mun kanssa, niin kirosi sitä, että kun toi Pepi pelaa aina sikaa ja fucking retard ja kaiken tämmöistä. Ja ihan niin kuin itse olisi pelannut semmoista
oikein niin kuin oikein pyhä koulupeli. Silloin oli vähän aika eriä. Ja sitten ylipäänsäkin niillä training campillä niin semmoinen farmista tuotiin semmoinen Jason Simon ja sitten Scott Parker. Ne tappeli joka päivä pari kertaa siellä niin kuin sen scrimmitsin aikana. Ei vaan hullua. Ja sitten niin kuin sen scrimmitsin jälkeen peli pysäytettiin, kun oli summe, ja että he tappelevat sitten siinä keskiympyrässä niin kuin tämmöisen niin kuin ystävyysottelumaisen, että nyt niin kuin, että se oli, maailma oli niin erilaista silloin, että tulee niin kuin sovittu tappelu siihen vielä loppuun. Kuulostaa melko villiltä, ja varmasti tästä ajasta Avalancheissa vielä pääsemme Nemon kanssa fiilistelemään.